kissakaffeelle juttelemaan käsitteistä Taijan ja Hennan kanssa. Tänään meillä on aiheena neulejumi. Kyllä. Tai ylipäätään kaikenlainen käsitöistä aiheutuva fyysinen jumi. Kipu. Kyllä. Joo, ja moni teistä vastasikin meidän Instagramissa olleisiin kysymykseen siitä, että mikä paikka teillä jumiutuu ensimmäisenä. Kyllä. Ja aika ison voiton vei siis hartian seudun kaikki. Kyllä, niskahartiaseutu meni kyllä ihan ykköseksi. Joo. Osalla kipeytyy myös niin kädet ja sormet. Mm. Ja sitten myös vähän ehkä pienemmällä joukolla jalat. Minä kuulun siihen pienempään joukkoon, mutta voidaan keskustella sitä hetken päästä. Joo. Mikä sulle jumiutuu yleensä? Ihan hartiat. Joo. Niskan seutu vähän sen, mutta niin kuin, jos oikein niin miettii, niin hartiat. Joo. Onko se niin kuin, siis säännöllistä silleen, niin kuin, että sä tiedät, että jos sä neulat koko päivän, niin sä tiedät, että seuraavana päivänä on kipeä? No kun se on vähän semmoista, että se on semmoinen ikijumi. Joo, joo. Se tunnistan. Se ei ole semmoinen, että silloin tällä olisi kipeä. Että se on vaan niin kuin ikijumi ja sitten se niin kuin pikkuhiljaa menee niin kovaan jumiin, että sitten on kipeä. Ja sitten ei pysty tekemään mitään. Aivan. Ja se johtuu ihan nimenomaan siitä, että kun ei ole jumpannut tai tehnyt asialle mitään, niin sitten, sitten se menee jumiin. Kyllä. Eli tavallaan ihan oma syy. Ihan oma syy kyllä, että pitäisi niinku justiin tehdä sitä semmoista ennaltaehkäisevää toimintaa, niin kyllä. Ei menisi sitten niin ikijumiin. Mutta se on monesti mulla, että sitten niin kun mä just, että kun mä oikein innostun tekemään ja tykkään, että nyt mennään kovaa vauhtia, niin mulla nousee pikkuhiljaa olkapäät ylöspäin. Aivan, ja joo. Ja saat olla sille. Nyt tulee kauheita vauhtia tätä. Joo. Ja sitten on niinku 2 tuntia ollut niin, ja sitten no joo, eipä ihme, että meni vähän jumiin. Niin, kyllä. Mutta joskus menee myös mulla jalat jumiin. Mm. Mistä sulla menee jalat? No siitä, että istuu tosi hyvässä asennossa. Eli jotenkin jalkojen päällä mutkalla, ja sitten ne puutuu, ja sitten menee jumiin. Ja... Joo. Tai sitten se, että istuu 2 tuntia täysin samassa asennossa, ja sitten sä yrität nousta siitä, ja ne on ihan puutunut jalat, ja sitten on kipeät. Joo, ja toisilla vaikka niinku, siis pakarat saattaa olla joskus tosi jumissa. Joo. Että niinku, tunnistan myös niinku sen, että se varmaan liittyy myös siihen istumiseen paljon. Kyllä. Mutta mä kuulun kanssa ehkä jotenkin niihin semmoisiin, mä oon nyt just kanssa semmoinen poikkeus jumieni suhteen. Siis joo, kyllä mä tiedän, miltä hartiajumi tuntuu. Mm. En ole vieras sille, joo. sille tunteelle, mutta se johtuu sitten mulla ehkä niinku kaikesta muusta kuin neulonnasta. Että vaikka siitä, että mä oon ollut niinku tekemään töitä koneen ääressä koko päivän tai, joo. tai mä oon vaikka nukkunut huonosti tai niinku huonossa asennossa siis. Joo. Et mulla ei, mä väitän, että mulla ei nimenomaan siis käsityöiden tekemisestä mene niinku hartiat jumiin. Laki juu. Joo, siis käsittämätöntä. Mutta mulla on tästä teoria ja mä väitän, että se liittyy siis siihen, että kun mä oon oikein ruvennut urakoimaan neuleita, niin mä neuloin niitä meidän luokassa jumppapallon päällä. Niin mulla on ollut selkä niinku tavallaan aika ryhdikkäässä asennossa ja kädet aika rennosti tässä niinku kylkien vieressä. Joo. Niin tavallaan sit se tavallaan se on niinku jäänyt defaultiksi itselle. Joo. Niin mä väitän, että sillä, että mä oon neulunut paljon jumppapallon päällä, niin on ollut vaikutusta asiaan. Voi olla. Et sitä mä kyllä suosittelen kaikille. Joo. Sohvan lisäksi, että pistäkää jumppapallo joo. siihen ja neulokaa sen päällä. Joo. Olipa hyvä. Mutta ne jalat. Mä kuulun siihen vähemmistöön, jolla on jalat aina kippurassa. Ja se johtuu siis, että se on täysin oma syy, koska mä siis istun mun jalkojen päällä ihan koko ajan. Joo. Ja kaikki ne semmoiset vitsit, niin kuin just tämmöisestä jostakin ADHD tai niin kuin neuroepätyypilliset ihmiset, jotka niin kuin aina istuu mutkalla ja ne tarvii erikoistuoleen sen takia, niin identifioidun vahvasti sen kanssa. Koska niin jotenkin mulla on siis aina tietty tyyli, miten mä slaidaan vaikka sohvalle istumaan ja sitten se on aina toisen jalan päällä. Mm. Tässä mä en pysty istumaan, koska on kaikkia... On mikkitelinjättä ja pöydän kulmaa, niin mä en pysty tässä istumaan, mutta jos voisin, niin istuisin tässäkin jalan päällä. mä väitän, että osittain siitä, että mä istun mun jalan päällä, niin mä oon kehittänyt myös siihen mun lemppari jalan päällä, jonka päällä mä istun, niin mulla siis on Mortonin neurooma, eli siis hermopinne tuolla varmasti varpaiden välissä. Että siihen varmaan vaikutti myös se, että mä juoksin viime kesänä. Joo. Ja sitten tietämättä, niin mulla ehkä oli sitten jotain muita kiputiloja, minkä en sitten kiinnittänyt niin paljon huomiota, mikä sitten myös pahensi sitä paljon. Mutta se, että mä istun mun jalkojen päällä paljon, niin tuskin ainakaan auttoi asiaa. Saattaa olla. Ja se istut aina sen saman jalan päällä. Lähinnä, joo. Kyllä mä vaihtelen sitä ja niin kuin istun toisenkin jalan päällä tasapuolisesti. Vaihtelun vuoksi. Niin, mutta joo, kyllä mä tunnistan sen, että tää on niin kuin se mun suosikki alkaa istua päälle. Joo. Mäkin teen sitä, että mä slaidaan sohvalle ja istun aina sen saman jalan päälle ja sitten välillä meidän käydä huonosti. Kyllä. Menee huonoa asentoon. Ja...
Se on tympeä. On, on joo. Mutta mä oon kehittänyt itselleni sitä tähän niin kuin hartia jumin estämiseen semmoisen, tai en mä tiedä estääkseen, mutta ainakin niin kuin jollain tavalla ehkä toimii. Ja muutenkin, kun on vähän semmoinen mukavuudenhaluinen. Niin. Niin siis mä oon kehittänyt semmoisen asennon sohvalle, että semmoinen niin kuin puoli makaava asento selällään. Ne on toimittanut tästä joskus. Joo, että niin kuin silleen nostaa ylävartaloa ylöspäin, että ei ole ihan silleen niin kuin suoraan selällään ja sit kädet pitää olla siinä niin melkein naaman päällä, että pystyy tekemään mitään. Vaan niin kuin semmoinen niin kuin puoli istuva tai puoli makaava kautta puoli istuva asento. Ja sitten sulla on vaan kädet siellä niin kuin sun sivuilla ja sitten ne on varentona siinä ja sitten voit päästä menemään. Samalla voi katsoa vähän TVtä. Ja... Eli jos asentoa niin kuin miettii, että muistuttaako se sitä, että jos olisi keinotuolissa? No joo, mutta vielä vähän enemmän makaava asento. Ja sitten voi katsoa, nostaa jalkojakin ylös samalla. Ja... Kyllä, kyllä, joo. Joo, se on sohvan selkänojaa vasten ja sitten oot semmoisella mutkalla kuitenkin. Et mä tiedä, auttako se sittenkään, mutta... Mutta joo, siis kyllä mä tunnistan ton, koska meilläkin on siis nojatuoli, mistä niinku, semmoinen niinku mekanismi, mistä saa jalat ylös ja selän taakse. Niin kyllä siinäkin on kiva, aina kun sen muistaa ja muistaa nostaa sen, niin aina se, että onpa tässäkin hyvä niinku neulo, että kun on niinku koko vartalo ihan suorana. Niinku. Joo, jep. Saa päästä hyvin menemään. Kyllä. Ja meillä oli just semmoiset nojatuolit, mekanismien nojatuolit. Ne oli ihan best. Joo, joo. Mutta ne meni niin huonoksi jo sitten, että me muuton yhteydessä luovuttiin niistä. Mutta aivan, joo. Mä oon sitten sohvalle kehitellyt tuo asennon. Aivan, joo. Onko sulla siis paljon tyynyjä selän takana vai? Joo, silleen niin kuin just käsinojaa vasten tyynyjä. Silleen, että on mukavasti nousee ylävartalo, pystyy vähän siihen. Joo, joo. Peittoa vähän päälle siihen. Ja... Ai että. Että kahvikuppi viereen. Ja... Mitäpä muuta sitä ihminen? Niin, kyllä. Ei ainakaan tuu semmoista niin kuin toisenlaista neulejumia päähän. Niin kyllä. Oikeasti rentoutuu. Joo. Ja sitten joku vähän leukaili meidän somessa, että ainut neulejumi, mikä yleensä iskee, niin on pääjumi. Joo, jep. Mikä on myös, jos nyt nuorisolaisten kieltä käyttää, niin a mood. Joo. Että niitäkin kyllä tunnistan, että välillä on ihan jotenkin helisemässä. Joo. Ohjeiden ja muiden kanssa, että mitä ihmettä täällä nyt pitäisi tehdä ja miksi en mä onnistu tässä. Ja kyllä. Mikään ei mene niin kuin pitäisi. Kyllä. Mutta siihenkin on onneksi lääkettä. Mm. Ja itse koitan aina muistaa mennä lenkille siinä kohtaa. No joo, se on kyllä hyvä. Kyllä se kunhan tuulettuu, niin kyllä sitten niin kuin taas kyllä. Rullaa. Joo, ja se on joku työ, joka ei meinaa millään onnistua ja ei siitä tule yhtään mitään, niin mä yleensä heitän sen nurkkaan pariksi kuukaudeksi. Sitten katsotaan uusiksi. Aivan. Sekin toimii. Että toki lenkilläkin voi käydä, mutta yleensä se ei mulla auttanut, että sitten sen pitää odotella siellä hetken aikaa. Joo, pitää tehdä pari muuta käsityötä sinne välissä, niin sitten voidaan ottaa uudella innolla sen. Kyllä. Mutta toi lenkki on ehkä vähän semmoinen parempi. Joo. Suosittelen enemmän sitä. Joo, ja nyt kun vielä alkuvuotta eletään, niin kyllähän tietysti kaikki muistaa lupaukset lenkkeilystä ja liikunnan harrastamisesta, niin kyllähän se myös senkin takia on sitten aina hyvä, että on jo. Menee vähän lenkille. Ja sitten kun on vähän lämpöisempi sää, eikä tarvitse enää välttämättä hanskoja, kun on lenkillä, niin sitten voi myös vaikka neuloa niin. Samalla, kun käy käppäilemässä tuolla niin, kyllä. Raitilla. Niin. Niinpä. Mulla oli jossain kohtaa olohuoneessa hommasin... Ihan sekunda tommosen cross-trainerin. Se piti olla toimiva. En mä ole siitä montaa kymppiä maksanut, mutta että cross-trainer. Mutta siinä ei sanonut siis vastusta vaihdettu. Se oli se yksi ja ainut. Että se oli yhdellä ainoilla vastuksella. Oliko ei semmoinen supernopea, että se... Joo, ei siinä hirveästi ollut mitään. Mutta toki se ei mua haittaa, koska kunto on mitä on. Joo. Mutta siis mä hommasin sen takia, että mä tekisin sitä cross-traineria samalla, kun mä neulon. Joo. Ja katsoin TVtä, koska mä paljon katson TVtä ja neulon. Että sitten ei aina istuisi sohvalla. Joo. Ja siinä oli periaatteessa silleen niin kuin jotenkin just niitä, niin kuin, oli ne niin kuin liikkuvat, niin kuin, miksi kentä sanotaan? Käsiasiat. Niin, mistä sä pidät käsillä kiinni, niin oli semmoista liikkuvat ja sitten ne, mikä pysyi paikallaan. Joo. Niin sitten. Esimerkiksi kangaskassi siitä roikkuun ja sitten ne tulee sieltä ja sitten tavallaan sittenhän se oli pelkästään ikään kuin sitä jalkaliikettä. Joo, kyllä. Mutta että sitten kun mä vuoden olin sitä pitänyt olohuoneen sitä cross-traineria. Tekemättä sille. Kun ehkä kaksi kertaa. Joo. Niin kyllä se sitten on jo päässyt paremmille maille. Yritin sen roskalavalla pistää eteenpäin, mutta kuka sitten rikki näistä cross-traineria haluaa, niin, niin joo. Se meni sitten niin sanotusti. Loppusijoituspaikka. Kyllä. Kierrätyspisteeseen vietiin. No niin, joo. Mutta joo. Periaatteessa joku tämmöinenkin niin edelleen kiinnostaisi ja niin kuin, siis työkaverin kanssa juttelin ennen joulua jo, että et, niin kuin, et siis ihan niinkin typerä asia kuin semmoinen niin kuin aerobic steppi porras.
missä voi vaikka vähän vaihtaakin sitä korkeutta. Mm. Että kun olisi semmoinen, kun se voi vetää sitten niinku sohvan alle ja se ei ole sitten niinku silleen tiedä, niin. Että se vie tosi vähän tilaa. Joo. Että kun olisi semmoinen olkkarissa ja sitten sä vaan astut sen päälle ja alas. Niin, totta. Tai niinku, että sehän voi olla mikä tahansa, siis niinku meillä on roudauskeissejä kotona niinku hurumykket, niin joo. Silleen nousee silleen roudauskeissille samalla kuin neulot ja niin, katsot sitä TVtä. Niin, jonkun jaksoa jotakin ohjelmaa. Niin. Niin. Niin kummasti olisi taas niinku. Niin. Ja nykyään on niitä semmoisia tosi pieniä niinku tavallaan juoksumattoja, mutta ne on tarkoittanut nimenomaan kävelyä. Joo, siis vitsi mä haluaisin sellaisen. Se olisi hyvä. Voi että. Mutta kun ongelma on siinä, että mulla jo niinku viime vuoden työpaikassa mulla oli niinku nostettava pöytä, mutta kun mä en saa sitä tällä hetkellä minkään pöydän alle, kun mulla ei ole. Aivan. Että olisi kiva, että olisi sitten se. Niin toisi se. Mä jotenkin yhdistän sen siihen, että se olisi pöydän ääressä se. Sama. Toki kyllähän se voi olla niinku siis ilman pöytääkin. Mutta joo, ehkä tommonen kävelymatto voisi olla kans hyvä semmonen. Joo. Olisi kyllä ratkaisu. Kävely. Niin, ja sen saisi justiin johonkin sohvan alle piiloon hetkeksi. Ja... Mutta tekin tuntuu olevan kyllä ihan tosi kova hinnoissaan se, ja sitten kun joku väittää, että kyllä tuo on ihan ja kyllä tuo toimii, niin sitten se, että ei se välttämättä toimi. Niin. Yhdestä cross-trainerista oppineena. Ostat jonkun vähän halvemman just tommosen kävelymaton, niin ei niin. Kyllä kauan kuin se toimii sitten. Jep. Niin ja siis se cross-trainer on ihan siis niinku karhun cross-trainer. Se ei niin. Ollut, se ei ollut mitään kiinasekundaa, että ihan niinku se silleen... Mutta oliko se kuinka vanha? En mä sitten tiedä. Niin, että se voi olla. Ja ongelma oli siinä, että se oli valmiiksi pistetty nippuun, kun mä menin hakemaan sitä. Mä testaan ennen kuin mä, mutta sitten kun ei sitä voinut testata, kun se oli jo paketissa. Voi ei. Mä olin silleen, että no okei, okay, kyllä mä voisin ottaa. Siinä oli kikka. Niin. Tiesi. Jep. No, mutta ei se mitään. Tulipa kokeiltua. Joo, niinpä. Joo, ja on mielessä, että voisi joskus toistakin testata. Kyllä. Mutta kiinnostaa, jos jollain on kokemuksia kävelymatoista ja, niin, ja niin kuin käsitöistä samalla, kun pysyy liikkeessä, että niin. mitä tota niin, niin. Mutta jos menisi vaan kuntosalille ja ottaisi neulois. Niin, menisi sinne juoksumatolla ja kävelisi siis neulois. Siis oletko sitä klippiä, missä se muija menee semmoista porras laitetta ja sitten se neuloo samalla. En! Siis se on jo sikavainen juttu. Joo, siis se on tullut mulle TikTokissa vastaan, mä oon muista jakanut sen Instagramissakin. Joo. Pitää kaivaa se jostain. Joo. Niin silleen. Se oli. Best. Joo, ihan loistavaa, että joku vielä päästeli. Kyllä tulee neulominen taas julkisuuteen paremmin näkyville, kun kyllä. Lähdetään joukolla kuntosalille neulomaan. Kyllä. Mutta yksi myös siis semmoinen, missä nopeasti paikat kipeytyy, jos niin kuin neulomisen ohi puhutaan muistakin käsityöjutuista. Viime syksynä tein siis lautanauhoja. Joo. Ja voi jumalan tähäre. Siis kun se kurssi, missä mä olin, ja sitten kun sä oot pari tuntia ollut silleen kyyryssä, niin se oli kyllä niinku tosi rajo, kun tavallaan se tulee sun vyötärölle kiinni se lautanauha, ja sitten se on vaikka pöydänjalassa kiinni tai tuommoisessa ruuvipuristimessa, mikä on pöydänreunassa kiinni. Joo. Niin siinä ollaan kyllä yli paljon siis niinku, tavallaan kumartuneena niinku eteenpäin tosi kyyryyn asentoon. Joo. Että sitten aina kun avasi selkää ja rintarankaa, oli silleen, joo, sä oot eri veri kiertää, että ihan niin kuin taas eri ihminen. Niin kuin, mutta niin. Siitä huomasi jotenkin, että vitsi, kun tätä voisi opetella tekemään vaikka niin, että seisoisi. Että olisi joku niin korkea paikka, että se voisi vaikka johonkin kirjahyllyyn kiinnittää. Niin, mutta sitten tavallaan, kun se tulee kuitenkin sun niin vyötäröille, niin sitten se, että se on joka tapauksessa vähän kumarassa sitä kohti. Että, niin joo, totta. Että siinä niin kuin se ergonomia on kyllä joo. Vähän vielä hakusassa, mutta... Sitten voisi kuvitella, kun pitsin nypläyskin on semmoinen pientä piipertämistä, niin siinä oot sitten sen pöydän ääressä. Puhumattakaan ompelukoneesta. Niin. Toki sitäkin voi tehdä kyllä suorassa selkäisenä, mutta että... Niin voi. Mutta onnistuuko? Kyllä. Sama mulla, en siis tehnyt lautanauhoja kesällä, mutta silmukoin, niin varmaan olenkin tästä kertonut. Joo, legendaarinen. Niin. Mutta siinä meni kyllä siis silmukoinnissa ihan siis tuo hartiasetu siis niin kipeäksi, että mä pystyn viikkoon kääntämään päätä. Mä voin kuvitella, että ihan hirveetä. Piti pitää viikko tauko sitä silmukoinnista, kun se joo. meni jumiin. Sen jälkeen sitten ei enää mennyt niin paljon jumiin, että lihakset tottuisit siihen, mutta se oli oudoksestani. Meni kyllä ihan tosi jumiin. Toki tähän mä silmukoin tähän mun paitaan, mikä mulla on päällä, tai neulettakin. Elikkä niin, Max Cardigan. Kyllä. Niin, tähän silmukoin sitten nämä pystyraidat. Joo. Ei mennyt jumiin. Aha, jotain on opittu. Mutta se voi olla se, että ei tarvinnut olla niin pitkää tätä lankapätkää, kun mä teen aina niinku yhden pystyriviin kerrallaan tästä. Niin. Että mä en mennyt silleen niinku kolme silmukkaa kerrallaan, sitten taas kolme ja kolme. Niinku pikkuhiljaa vaan menin yhden pystyriviin ja sitten taas toinen ja kolmas. Niin. Niin sitten ei tarvinnut olla niin pitkää sitä langanpätkää, niin sitten ei tarvinnut niinku 20 metrin pätkää lankaa kiskoa menemään. Joo, totta. Niin varmaan sen takia. Ja toki voi olla, että se sitten sen kesän jälkeen niin joku aukesi tuolla hartiaseudulla, että ei enää, ei enää mene jumiin. Niin ja sitten kun tavallaan kaikki vaikuttaa kaikkeen ja sitten, että jos sulla oli kesällä jotain muitakin asioita, mitkä vei sitä sun hartiaseutua jumiin muutenkin, että sitten oli vaikka paljon puhelimella tai jotain muuta. niin.
kyllähän sekin se voisi vaikuttaa siihen. Kyllä, joo. Ja kyllä se monesti, niin kuin, että jos sä teet jotain semmoista, mitä sä et ole aikaisemmin tehnyt, just jotain fyysistä, niin lihakset menee tosi helposti oudoksesta jumiin. Mm. Että sitten sen jälkeen ei enää menekään niin paljon, kun on tottunut siihen. Niin, niin totta. Että kun mä en ollut pitkään aikaan silmukoinut ja sitten mä rupesin tuommoista super hommaa silmukoimaan, niin se meni vähän sitten. Että olisi pitänyt aloittaa vähän rauhallisemmin, ettei olisi mennyt niin jumiin. Niin, totta. Mutta tuota, joo. Siinä sitten auttoi tuota liike ja sitten tuota jumppaus ja sitten tietysti hieronta, että sai vähän auki sitä. Mutta monesti tuommoisessa kohtaa, että kun menee niin jumiin, niin parempi on ehkä niin kuin vähän hieroa, että saa sieltä niin kuin ne enimmät jumit pois ja sitten vaan liikkeellä. Niin kyllä. Tavallaan saa sieltä ne kaikki kuonat ja kaikki pois. Tuli yhtäkkiä mieleen. Mä en elämässäni ihan hirveän monta kertaa hierojalla käynyt, mutta mä viime syksynä kävin tuossa sitten muutaman hiertokerran kääntymässä. Ja, joo. Sitten se henkilö, jolla mä kävin, niin no, hän suurena ennen sanoi, että minä en ole hieroja. Joo. Sitten mä sanoin, että no, tämä on vähän silleen kiusallista, että kun tavallaan sen takia mä tänne niin kuin tulin. Okei. Okay. Mutta että hän siis sananmukaisesti ei hieronut, vaan teki sitten tämmöisiä niin kuin avaavia. Oliko se niin kuin fyssari enemmän? Joo. Joo. Että semmoisia niin kuin avaavia, mutta silleen niin kuin, että maallikolle se nyt oli hieronta kuin hieronta. Joo. Mutta että sitten kuittailin mulle mun hartiaseudusta. Silloin mä tein vielä siis niinku 8 tuntia joka päivä näytön ääressä töitä. Joo. Hän sitten kuittaili mulle mun hartiaseudusta, että no et sitten yhtään aikaisemmin ole tullut vaan sun hartiasta. Mä sanoin, että ei tässä nyt ole joutanut, että on ollut kaiken näköistä. Niin. Mutta kyllä se silloin, mä muistan, se oli silloin syksyllä, se oli niin jumissa, mutta se ei liittynyt ehkä niin, niin paljon siihen neulontaan, vaan sitten niinku siihen, että oli niinku paljon paikallaan töissä. Joo, niinpä. Staattisessa asennus. Niin. Että nyt kun mulla työ on vaihtunut takaisin mun niin kuin alkuperäiseen virkaan, niin vaikka mä teen sielläkin paljon läppärin ääressä töitä ja niin kuin koneella, niin mä vaihtelen sitä niin paljon, niin sitten joo, tavallaan tietää, että ei ole niin kuin semmoista samanlaista joo, jumivaaraa niin kuin siinä. Mm. Niinpä. Ja sitten kun mulla oli jännä, että kun mä koin, että siellä kun tein viestintää ja olin 8 tuntia päivässä koneella, niin musta tuntui, että se alkoi vaikuttaa myös mun silmiin. Kyllä. Ja mä en tiedä, onko tämä nyt ihan tämmöistä niinku mutujuttua. Ei. Mutta että niinku, se oli jotenkin tosi pelottavaakin. Ja se tuli heti alkuvuodesta, niinku, kun oli ollut ensimmäistä 3 viikkoa töissä. Mä olin silleen, että mulla on tämmöisiä näköhäiriöitä, että tämä mun huolestuu. Siis mulla oli ihan sama, kun mä aloitin asiantuntijahommas. Joo. Niin siinä tehtiin justiin 8 tuntia päivässä töitä koneella. Niin siis mun silmät oli kuivat. Joo, hirveän väsyneet ja tuntui, että jotenkin näkökin oli huonontunut. Joo. Mä kävinkin siitä sitten työterveydessä. Mutta mä sanoin, että kun sä oot nyt tälleen, että vaikka oli opiskellut pitkän aikaa ja paljon on pitänyt tehdä tuota, niin tietokoneella töitä muutenkin, mutta se ei ollut ehkä niin kuin 8 tuntia putkeen. Niin, joo. Niin se sanoi vaan, että ei nyt kannata huolestua, että käytät vaan nyt sitten niin kuin silmätippoja ja niin, aivan, tällä lailla. Niin se niin kuin helpotti kyllä sitä ajan myötä. Aivan, joo. No kun mulla ei nyt sitten, kun on tässä nyt alkuvuoden ollut mun virasta taas ja ollut vähän vähemmän koneella ehkä niin kuin työmielessä, ei tietokoneella ollessa ei tule enää semmoista näköhäiriöä, mutta sitten joo, kun päivän päätteeksi ajaakin kotiin joo, ja sitten yhtäkkiä katsoakin horisonttia lakeuksia pitkin, niin sitten onkin silleen, että aah niin, täältä se tuntui sekin. Se, niin kuin, silmän, että siinä oli tämmöisiä tuntemuksia ja sitten mä 3 kertaa räpäytän ja sitten se on mennyt pois. Että sitten kuitenkin tavallaan se, että kun on tuijottanut sitä näyttöä ja ollut paljon tässä lähellä asioita ja sitten yhtäkkiä kun silmät avautuukin niin kuin pitkälle, niin Joo, niinhän sitä pitäisikin, kun just tekee paljon päätelattilla töitä, niin pitäisi välillä niin kuin katsoa vaikka ikkunasta pihalla hetken aikaa ja niin, kyllä, tavallaan niin kuin sitä niin kuin kun sä katot kauan näyttöä, niin sehän on siinä vaan suoraan sun eessä. Siinä niin, ei ole mitään syvyysjuttuja, mitä sä katsoisit. Niin, kyllä. Niistä välillä vähän kauemmaksi ja niin kuin, se joo, auttaa sitten siihen. Niin, ja sekin kyllä liittyy tavallaan tähän just niin kuin itsestä huolehtimiseen. Niin kuin, kyllä. Koska myös neulonta tapahtuu tässä lähellä ja silmien edessä, että sitten niin kuin senkin takia pitäisi, vaikka ei se nyt samalla lailla ehkä väsytä silmiä kuin vaikka niinpä, näyttö, niin huolehtii. Kyllä. Ja me kysyttiinkin sitten teiltä Instagramissa, että mitä vinkkejä, hoitovinkkejä nyt tähän, niin kuin, että joko niin, että kun on mennyt jumiin hartiat tai muu, tai sitten, että miten ehkäisee sitä jumia, niin saatiin paljon erilaisia vinkkejä, mutta pääasiassa siellä tuli kyllä, että taukojumppa kyllä on tärkeää, aktiivinen liikkuminen, käyt lenkillä ja liikkua ja muuta, vaihtaa asentoa. Joku meinasi, että pitäisi malttaa vähän pitää taukoa, mutta kuka jaksaa taukoja pitää? Kuka jaksaa? Joku laittoi, että laittaa tyynyt käsien alle. Se oli hyvä. Totta, joo. Jos meinaa niin kuin niin, vetää et saa vähän ylöspäin. Tai niin, että saa vähän rennommaksi.
oli erilaisia jumppapilatesta ja kaikkia näitä tämmöisiä. Että oli kyllä hyvä ja sieltä sai kyllä itselle kaikkia, että muistaa, että okei, näitä kaikkia voi tehdä kyllä välillä vaiheella. Että ei tehdä aina sitä samaa. Joo, joku vinkkasi niin kuin piikkimattomat, ihan loistava. On, siis, joo. Mulla oli jossain kohtaa tosi pitkään siis semmoinen, että kun mä olin menossa nukkumaan, niin sit mä makasin aina niin kuin silleen 10 minuuttia piikkimatolla vielä niin kuin sängyssä. Ja sit mun kumppani oli, että mitä sä pystyt, että toi oli ihan hirveä, ja niin kuin se ei niin kuin yhtään siedä sitä ajatusta piikkimatosta. Joo. Mut et siis vitsi, kun se veri kiersi, ei ollut selkä sillä ja hartiat jumissa. Ja niin kuin, että se on mulla edelleen tuossa sängyvieressä se piikkimatto, että miksi mä en käytä sitä, että kyllä. Pitäis vaan jaksaa ottaa sitä taas käyttöön. Kyllä, ja sehän auttaa just, jos vaan saa niin kuin hartioihin nimenomaan, että jos menee, niin sehän auttaa kyllä piikkimattoa, että siinä vaan pitäis malttaa maata aika kauan. Okay. Niin kauan, että se ei enää tunnu kipeältä ja mieluusti just jollain lattialla kovalla alustalla. Niin, joo. Just se on aika, mäkään en tykkää sitä hirveästi. Kyllä. Ja munkin kumppani aina sanoo, että makaa piikkimatolla. Sitten en mä pysty, ei, se on kauheeta. Se on jotenkin, se sattuu niin paljon, kun sä menet siihen makaamaan ja sit yrität puhaltaa sen tavallaan, kun se tuntuu niin inhottavalta. Mutta sitten tavallaan, kun sä tietyn ajan makaat sinne ehkä joku 5 minuuttia, vähän vielä ehkä pidempään saattaa mennä, niin sitten se tavallaan, niin kun se veri alkaa kiertää siellä, joo, niin sitten se alkaa helpottaa. Joo. Joo. Ja usein se, niin kun just se siihen laskeutuminen siihen piikkimatolle, ja sitten se nousu sitä pois. Että kun se tavallaan, sun kehon paino onkin tavallaan yhdessä kohtaa, vaikka niin kun alaselässä, niin se tuntuu niin kun tavallaan tietysti pahemmalta, kyllä, kuin se, että se on tasaisesti jakautunut joko paikkaan. Kyllä. Ja se on ihan hirveätä nousta siitä. Se on kauheata. Joo, ja sitten parasta on just se, että kun siinä on, niin kuin, on päässyt siihen piikkimatolla makaamisen makuun, ja sitten se veri just kiertää, ja siinä on lämmin, ja siinä on hyvä, ja sulla on peitto vähän päällä, ja sitten silleen, ei mä haluun nousta. Joo, onko pakko mä nukun niin tämän päällä. Mutta ei sen kanssa voi kyllä hirveästi myöskään liikkua, että sitten se heli, jos niin kuin heiluu, niin sitten se myös tuntuu ikävältä. Että. Kyllä, joo. Mutta se on kyllä siis hyvä muistutus. Ja mä muistan, kun piikkimatot oli semmoinen niin kuin trendi. Kyllä. Että siitä on nyt ehkä joku niin kuin 15 vuotta, mutta että niin kuin, mä muistan, niin kuin, että silleen lähipiiriperheessä niin kaikki sai lahjaksi ja piikkimaton tyyppisesti. Joo. Ja nyt sitten itse on niitä piikkimatolahjoja, kun jengi on vienyt kirpparille, niin on hommannut siellä. Kyllä. Back in the day. Ja sitten sit tuli vinkkejä siis foam-rollailusta. Joo. Itseltä löytyy 2 vai 3. Okei, jes. Monta. Mutta se on myös tosi hyvä. Ja varsinkin, jos jalat menee esimerkiksi jumiin, joo, niin kannattaa foam-rollailla. Minkälaisia erilaisia sulla? Mulla on siis semmoinen tosi kova. Joo. Mikä on oikein semmoinen, että sille saa kyllä melkein jopa mustelmat itselle, koska se on niin kuin vaan. Mutta sitten on semmoisia pehmosempia, esimerkiksi jostain, taisin nostaa yhden kirpparilta. Että se on semmoinen niin kuin aika napakka ja niin kuin pitää muotonsa, mutta silti kuitenkin pehmosempi kuin joku oikein kova. Joo, joo. Ja sitten on joku Prismasta semmoinen vihreä, missä on kaikkea niitä nyppylöitä tai semmoisia. Aivan, joo. Niin semmoinen on. Ja sitten meillä on myöskin semmoinen niin kuin käsikäyttöinen, että siinä on semmoisia nyppylöitä. Joo. Tai se on semmoinen, niin kuin, miten se nyt sanoisi, no se on semmoinen. Niin. Ja sitten sillä voi niinku käsin tavallaan rullailla. Aivan, joo. Niin se on varsinkin johonkin reisille tai muuten. Eihän sitä itse oikein pysty hartioihin, mutta niin, joku kaveri tai kumppanihan voi sille sitten rullailla. No, mulla on myös niinku semmoinen, se on niinku ehkä just jonnekin joogatarvikkeena niinku myyty. Että kun on semmoisia niinku korkkiblokkeja, joo, niin sitten on myös semmoinen korkki niinku, rolleria silloin kun just juoksin. Ja mulla oli paljon sitten, niinku, että tavallaan penikat kipeytyi ja oli sääret paljon kipeänä, niin sitten tosi varovasti niinku sen kanssa, että en mä sen päällä niinku maannu. Että sitten lähinnä, että kun mä istun lattialla ja pyörittelen sitä tossa, niin se tuntui jo niinku ihan tarpeeksi, että sitä ei kyllä yhtään liikaa pystynyt. Mutta se on kyllä kans hyvä, muistutus ottaa käyttöön. Kyllä. Ja sitten jos iteltä kotoa löytyy, niin lihasvasarahan on aina hyvä. Siis hei, tästä mä kaipaan suosituksia. Oikeasti. Koska Mortonin neuroomani, niin joku TikTokissa ohjeesti, että sit sä voit vaikka hieroista sun jalkaa myös niinku sellaisella lihasvasaralla. Niin, ja se liittyy ehkä enemmän tohon, niinku, kun se on mulla sit liitännäinen niinku holvikaaren niinku kireyteen. Joo. Niin sit, tai niinku, että se, ne on sieltä tulehtunut tavallaan ne lihakset ja lihaskalvot, mitkä siellä menee, ainakin joskus on ollut, niin sit se kiristää mulla sen niinku päkiän nippuun. Ja niin kuin näin, joo, liittyen siihen juoksuun. Niin sitten sitä tavallaan jalanhierontaa suositeltiin tekemään semmoisella, niin mä mietin, kyllä, että pitäisikö mun hankkia semmoinen. Että jos jollain on kokemusta, niin please, linkatkaa ja linkatkaa. Onko sulla semmoinen? On, meillä. Mä ostin kirpparilta. No niin, hyvä. Se oli siis niinku paketissa kaikkea, että se oli käyttämätön, ainakin sen viestin mukaan, mikä siinä oli lapussa, hintalapun mukaan. Ja onhan se, ei ole nyt hetken tullut käytettyä, koska se oli tosiaan vähän semmoinen, niin kuin, että no testataan. Että se on vähän semmoinen, että siinä loppuu akku nopeasti. Aivan. Ja tehot tavallaan, että kun sä laitat sen täysille tehoille,
ja sitten lähdet hieroon, niin siinä ei kauan kestä se akku, että sitten pitää olla koko ajan latauksessa. Että pitäisi hankkia kyllä niin kuin vähän tehokkaampi ja parempi. Joo. Ja niitähän on tullut esimerkiksi, jos justiin kävi jossain halpa hallis pyörimässä, niin siellä oli niin, ihan niin kuin karhun semmoinen tavallaan niin kuin käsikäyttöinen vähän pienempi vasara. Mm. Että jos semmoinen hervottoman kokoinen, niin kuin ne joskus oli jossain kohtaa, kun ne tuli nyt muotiin, niin semmoista katselin. Se oli ehkä joku, olisiko se ollut joku 50 minimissään tai tämän hintainen. Joo. Niin että kannattaa vaan ottaa joku semmoinen suht edullinen ja lähteä sillä testaamaan. Testiin kyllä. Niin. Ja kyllähän niitä nyt löytyy silleen, että yli osastoon niin Lidlistä just semmoisia markettiversioita testiin. Kyllä. Että... kyllä. Mutta niissä on monesti just tosi halvoissa on se ongelma, että siinä ei riitä ne tehot, että ne nopeasti loppuu akku ja sitten se ei välttämättä toimi ja pätkii ja tälleen. Mm. Asiasta perunamaalle sä sait nyt valmiiksen. Kyllä. Minulla on täällä valmistunut juuri viimeinen päättely on valmis, niin Grand Macor Hood. Ah, se on niin hieno. Tämä on kutovakikan ohje. Mm. Ja vähän tämä aiheutti minulle harmaita hiuksia, koska minun tiheytyni ei täsmännyt siihen ohjeessa annettuun. Olen joutunut soveltaan aika paljon. Joo. Ja onneksi sitten heti kun pääsi tuosta päälaen ensimmäisestä osasta eteenpäin, niin sitten kaikesta on ilmoitettu aina mitat, että teen näin ja näin, mutta senttiä musta jäsi, että nyt tulee niinku oikean kokoinen huppu myös, että se ei jää miksikään justiin niinku koiran ruokahupuksi meille, meidän vinttikoiralle, mutta että kiva, että sain tämän valmiiksi. Tämä ei ehkä vähän tämä suuaukko, tai pääaukko, niin mikä tulee niin kasvojen ympärille. Tämä on ehkä aavistuksen napakka, vaikka mä niin kuin otin tosi tiheästi noita silmukoita. Mutta sä voit kokeilla vielä kerran blokata se. Joo, ja siis kyllä tämä niinku mahtuu mulle, sen mä tiedän. Mutta se on niin hieno. Joo. Aikord. Mä en ole niinku itse vielä innostunut noista hupuista hirveästi, mutta nyt vähän, kun mä näin ton, niin nyt mä ehkä vähän innostuin. Joo. Taas siis yksi tapa kuluttaa noita jämelankoja. Joo, tää oli kyllä siis tosi kiva tähän, että tässä käytettiin niin kuin merinoa ja sit mohairia. Mm. Itse toki sit just tämän tiheyskeissin vuoksi, koska suosituslangan tiheys ei vastaa niin kuin mun käsialaa, niin sitten valkkasin tähän 7-veikan. Ja mulla on tässä tämä Nature-versio. Joo. Mutta ihan riittävän lähellä tiheyttä. Tuli oikein kokoinen. joo, kyllä tätä pystyy pitämään mahtuu päähän ja pistin tämän kumppaninkin päähän tänä aamuna, että testaa nyt mahtuuko toi sullekin. Ja se oli, että kyllä tämä menee. Vähän silmälasia pitää ottaa pois, mutta muuten mahtuu. Kyllä tämä tästä tulee. Ja, loistavaa. Ja kun mulla on tosi usein tämä kampaus, mikä mulla on nytkin, että mulla on hiukset sliivattu taakse ja mulla on nuttura. Niin sitten tavallaan sen takia mä ajattelin, että mä en pysty pitämään mitään semmoista niinku supertiukkaa balaklavaa vaan, tai varsinkaan pipoa. Joo. Mulla on muutenkin vähän ongelmia pipojen kanssa niinku, noin niinku asenteellisesti. Niin sitten mä ajattelin, että kun tää on tämmönen niinku väljempi niinku pitsi huppu, niin mä ajattelin, että tää niinku sopii sitten ensinnäkin mun tämmöiseen vintage-fiilistelytyyliin enemmän. Ja, kyllä. Ja sitten se jotenkin ei haittaa, vaikka mulla olisi se nuttura siellä. Kyllä. Että. Ja tossa kun ennen kuin tultiin kuvaamaan, niin sovitin tätä, niin kyllä tämä ihan hyvin. Se on hieno. Ja sä kokeilit italialaista päättelyä. No joo! Menikö siinä hartiafumiin? Voi veljet! Niin elämäni ensimmäinen, onko 2 jaksoa sitten, kun mä vielä niin kuin heikseleitä paukuttelin, että ei mua kiinnosta italialainen päättely, ei tarvi. Mutta sitten mä yhtäkkiä huomasin, että kun tää on niin, tässä on niin vähän näitä silmukoita. Joo. Että kyseessä ei ole mikään niin kuin vaikka paidahelma ensimmäisenä. Että kun on tämmöinen niin kuin... mä en muista paljon, mulla on silmukoita tässä, mutta että niin kuin maltillinen määrä, ja tää on nyt yksi nuori joustin, niin mä ajattelin, että nyt mä testaan sitä. Joo. Ja jos se on ihan sysikurjaa tehdä sitä, niin sit mun ei tarvii enää ikinä tehdä italialaista päättelyä, jos ei mua huvita. Että nyt mä sitä testaan, ja sit mä tiedän, mitä mieltä mä oon sitä. Joo. Ota, mä mietin sitä. Mä en yhtään muista, kenenkä video mä katsoin. Mä katsoin Novitan video ja sitten mä katsoin jonkun toisen. Niin kun... Ei, kun se oli joku henkilön nimi, siis joku Miisa tai joku tämmönen. Joo. Joka oli tehnyt kanssa niin italialaisesta päättelystä niin tutorial-videon. Joo. Sitten Novitan omasta videosta mä saan kaikista nopeiten sen tavallaan, mikä toistuu. Joo. Mikä se on se tavallaan, että näin sä päättelet oikein silmukan, näin sä päättelet nurjan silmukan. Joo. Ja tää toistuu. Niin sit saa jotenkin kaikista nopeiten niin kuin sen, että se jäi mulla sitten samaltien tonne, että mun ei tarvinnut seurata mitään ohjetta niin kuin koko kierrosta. Mutta sitten kun se oli tehty tasona se Novitan ohjejuttu, niin sit mun piti sieltä tämän toisen neule-videon tekijän
videosta katsoa se, kun hänellä oli sitten kanssa tyyli, muistaakseni pipo, joo, mitä hän päätteli. Niin sitten hän puhui tavallaan sitä, että miten sä päättelet, kun se on niin kuin suljettuna. Suljettuneella. Joo. Ja tota, ei siinä siis lopulta ole käynyt paljon mitään, että joo, ei nätisti siis meni. Joo. Mutta että tota, tadaa! Sanottakoon, että viimeisessä, jos mulla on niinku, mulla jäi ton verran siis sitä lankaa. Joo, tässä on silmukoita, tuolla maks 10 senttiä. Siis silmukoita päättelemättä ennen kuin se lanka niin, loppui mulla. Joo, aivan. Ihan en saanut siis lankaa arvioitua ja sitten joo, ehkä myös se, että kuinka kireälle se langan veti, joo, niin vaikutti siihen, että, joo, että kuinka se lanka riittää. Mutta että, joo. Mut siis äkkiseltään ihan siis, joo, kyllä tässä tuli ihan perussiisti. Joo. Ja kyllähän tää niinku joustaa ja tää on niinku silleen kiva. Varmaan hyödynnän jossain, mutta että mulla ei ole mitään isoita myöskään nykyisen päättelytavan kanssa, ihan perussimpukainen päättely, että kyllä. Me. Silleen, tulipahan testattu. 9-. No oli se aika hyvä arvosana. Niin, ei harmita, että tein, mutta että en mä nyt myöskään ole ihan niin kuin silleen superisti myyty, mutta et on, joo. Yeah. Tässä on minun Grand McCorhood. Mitäs sulla on puikolla? Mulla on pipo yllättäen. No niin, joo. Maailman simppelein joustineelle pipo. Mä etsä sun uuteen viltakkiin. Kyllä. Mä siis tuossa olin seminaarissa 2 päivää, niin siellä valmistui tällä samalla ohjella pipo. Joo. Että oli tuottelijaseminaari. Kyllä. Hyvä, että käsityö. Ja tuli yhtäkkiä tuli siellä mieleen, että ei vitsi, mulla on sitä mohairia siellä. Että niin kuin rupesin vaan miettimään, että mihinkähän mä nyt saisin niitä mohairia. Sitten tuli yhtäkkiä mieleen, että hötkone, että mä otan ne 2 eri väristä mohairia samaa. Ja sitten mulla oli semmoista ihan puhtaa valkoista arvettaa. Ja että siitäpä tulooni. Tässä on jotain tuulimuhairia, mitä mulla on kauhean eläjä siellä, kun mä ostin jotain paitaa varten, mutta se ei sitten oikein ollut sopivaa siihen. Niin sitä on sieltä pikkuhiljaa kulutellut aina kaikkiin projekteihin. Ja sitten mulla on tästä laventeliväristä. Eli valkoinen ja sitten tämmöinen saman värinen kuin sulla on nyt toi. Mikähän tää nyt olisi joku tämmöinen vanha roosa. Niin, just joku semmoinen. Ja sitten tuo valkoinen. Niin. Kyllä, kyllä. Tämmöinen puikoilla. Palataan takaisin neulejumiin. Kyllä. Ja mehän tosiaan lähdettiin nyt sitten teiltä kysymään ensin kuulijoilta vinkkejä Instagramissa siihen, hoitovinkkejä. Mutta me lähestyttiin sitten myös ihan ammattilaista. Kyllä, kyllä. Ja saatiin häneltä nyt sitten taukojumppa. Joo. Vinkkinä. Ja mä täältä otan nyt sen esille ja luen teille. Mä saan justiin tehtyä, niin jos siellä on jotakin esimerkkijuttuja, niin mä voin sä voit testailla samalla. Niin kyllä, ne, jotka katsoo, niin näkee, että miten näitä tehdään. Kyllä. Ja tosiaan tämmöinen kuin IHMH Sport, tämmöinen valmentaja, ja heiltä sitten, tai häneltä lähdin kysymään vinkkejä, että mites nyt kannattaisi tehdä neulojen taukojumpan suhteen. Ja hän antoi meille nyt ensin tämmöiset saatesanat, ja mä luen ne täältä. Hei, tässä valmentajan saatesanat neulojen taukojumpain tekijälle. Neulojen hartia-alueen jumitilat ovat varsin yleisiä, johtuen neulomisen staattisesta asennosta, ajoittain hyvinkin huonosta neulomisergonomiasta sekä pitkäkestoisesta suorittamisesta. Pelkkien venytyksien sijaan neulojen taukojumpassa kannattaa olla liikettä, että saadaan staattisiin lihaksiin sopivaa venytystä ja verenkierron tehostusta. Neulojen taukojumpan liikkeet ovatkin siis niin sanottuja dynaamisia liikkuvuusliikkeitä, eli venytys tapahtuu liikkeen kautta. Taukojumpan lisäksi neulojen kannattaa pitää huolta terveellisistä ja aktiivisista elintavoista. Antoisia neulomishetkiä terveisin Ilari IHMH Sportilta. No niin. Minkälaisia katsotaan liikkeitä hän on meille suunnitellut? Eli hän on suunnitellut meille 6 liikkeen taukojumpan ja nämä suoritetaan nämä liikkeet läpi 1-2 kertaa. Ensimmäinen on hartiat pyörimään. Aseta sormet vasten olkapäitä ja pyöritä hartioita ja käsiä rauhallisesti 10 kertaa molempiin suuntiin. Saateri kun rutisee. Joo. Tuntuuko hyvältä? Siis joo, niin typerä kuin, ja simppeli asia kuin ne onkin, niin kyllähän tämä kukaan ai että sielussa asti tuntuu. Joo. No sitten 2. Käsien halaus ja asennon avaus 10 kertaa. Eli lähdet halaamaan käsiä niin kuin halaisit jotain kaveria, mutta halaatkin tavallaan käsiä. Joo, niin kuin joo. Oikein halaus itselle. Niin, menet semmoiseen sumppuun. Joo. Ja sitten avaat kädet oikein isosti ja oikein pitkälle siis sinne. Siis pelkästään tämä rintarangan avaus, niin kyllä tämä, niin kuin, tämä on meikälle se paras mahdollinen. Ja 10 kertaa senkin voi tehdä. Mutta ei ole pakko nyt. Joo. Kyllä tämä on tietenkin ihan hyvä tässä kohtaa. Joo. Mennään seuraavaan. Sitten. Ranteiden pyöritys molempiin suuntiin 10 kertaa. Eli voi vaikka laittaa ristiä kädet ja sitten lähteä pyörittämään. Eli joo. Mahdollisimman isosti pystyy. Vähän niin kuin 8. Niin. Vähän niin kuin 8 pyörittelee siinä vaan ja toiseen suuntaan. Mä osaan toki voi se tehdä myös ihan vaan niin, että pyörittelee ranteita niin kuin. Niin, käsiä. Joo, totta. Että jompi kumpi. Siis mulla on ollut viime aikoina semmosia pieniä niin kuin tietyssä asennossa tullut semmoinen niin kuin ikään kuin pieni semmoinen niin kuin spasm
niin kuin täällä jossakin ranteen käden seudulla, että mä oon miettinyt, että pitäisi joku venytellä käsiä ja jumpata joka suuntaan, niin kuin, että kyllä. Ehkä mä nyt rupean tekemään tällaista liikettä, niin tää sitten auttaa. Kyllä. No sitten, kylkien venytys vuorotellen 10 kertaa per puoli, ihan noniin. Perus. Voi, jos siellä nyt lähti jumppaamaan, niin voit vaikka nousua vähän seisomaan ja venyttää pitkälle ja tekee kyllä hyvää, koska sitä on niin sumpussa aina kuin niin, neuloa, niin sieltä tulee. No sitten viides kohta, olkapäiden kohotus ja rennoksi päästö. 10 kertaa. Tästä mulla on yksi semmoinen kanssa, niin kuin, tämä tulee siis jostain toista, koska mulla joku lauluopettaja on opettanut kanssa, niin kuin, että kun ei saa, niin kuin, keho ei saa jännittää, mutta siellä pitää olla niin kuin semmoinen tietty tavallaan tuki. Joo. Niin yksi lauluopettaja opetetaan, että missä kohtaa ei saa päästä tämän jälkeen alas. Eli nostaa hartiat ylös, taakse. Ylös, joo, se on kans yksi taakse, ylös, taakse, ylös, taakse, jatkuvasti vaan ylemmäs ja taaksemmas ja ylemmäs ja taaksemmas. Sitten hetken pito ja sitten irti. Alas. Niin siis ai vitsit. Kyllä, se on ihan loistava kans. Tuntuu, niin kuin, että aivan tajuton niin kuin, jotenkin semmoinen, että pääsee niin kuin tosta. Kyllä, ja tämän voi niin kuin, sitten niin kuin upgradeata tähän liikkeeseen tämä olkapäiden kohotuksen. Kyllä. Sitten vielä viimeinen. Pään kallistukset sivulle vuorotelle. 10 kertaa per puoli. Tämä on aina hyvä. Ja jälleen yksi lauluopettajavinkki, niin koska sielläkin lämmin verenkierto kehossa on hyväksi, niin sieltä mä oon oppinut, että kun pistää käden tähän niin kuin rintakehän päälle ja sitten tavallaan venyttää poispäin sitä kädestä, joo. Niin tavallaan saa semmoista ekstraa. Joo, saa vähän tästä niin etupuoleltakin. Niin, että sitten usein niin kuin, niin, no en mä tiedä, ei se suoraan laulamiseen vaikuta, että sulla on niin kuin edestä niin kuin rinta ja kaula ja se olisi luualue niin kuin auki, mutta siis totta kai ylipäätään se, ettei kehossa satu mihinkään, niin on hyvästä. Kyllä. Mistä siis tuli itse vielä mieleen, että yksi, me ollaan ruvettu kumppanin kanssa sanomaan toisille me aina iltaisin, kun ollaan silleen, että no niin, pus, hyvää yötä. Joo. Mä myös hoan siis hänelle, kun hän ehkä aavistuksen kursaa. Sitten mä annan hänelle, että nostan leukaa. Joo. Että siis peruskylkiasento, ihminen hengittää paremmin kuin se. Pää on niin kuin vähän korkeammassa asennossa, mutta sitten mä sanon myös hänelle nykyään, että rentouta hampaat. Joo. Mikä on siis typerä asia. Joo. Mutta siis liittyy siis siihen, että älä jännitä sun suuta. Joo. Ja siis sitten se on aina silleen, vitsi, taas oli ihan niin kuin siis silleen hampaita pureen yhteen. Ja siis tavallaan se liittyy ehkä myös muutenkin tämmöiseen bruksismiin ja niin kuin muuhun jännitykseen tavallaan tällä alueella. Että et jos nyt edes nukkuessa muistaa niin kuin päästään leuarennoksia vaikka kuolata pikkusen yöllä, niin se voi tehdä myös niinku ihmeitä sille, että mitenkä niinku tavallaan pään alueen ja niskan niinku lihakset niinku reagoi sitten päivällä. Ja mulla on ihan toi sama, että mä stressaantunen, mä puren hampaita yhteen. Joo, eikö? Ja sitten mä niinku kuvittelen kanssa tosi usein niinku sitä, että mitenkä mulla on niinku tekee jotenkin kanssa kuvioita pitkään, että taas menee väärin, niin sitten huomaa, että se, niin kun, sen lisäksi, että ne hartiat vetää niin kun nousee, niin sitten se myös se niin kun purenta kiristyy. Kyllä. Et se on myös yksi semmoinen, niin että ja sitäkin voi vähän rentouttaa. Niinpä. Jälleen yksi laulajien, tämä liittyy ihan oikeasti laulamiseen, tämä jumppa siis kielellä. Joo. Et siis suu kiinni, mutta sitten kielen kärjellä hampaiden ulkopuolelta pitää tehdä niin isoa ympyrää, kuvaan ikenien ulkopuolella pystyy. Ja vaikka niin kuin silleen 8 kertaa yhteen suuntaan ja 8 kertaa toiseen suuntaan. Näyttää hetki aikaa tosi typerältä. Mä mietin tää. Mut siis se, miltä se tuntuu tuolla kielen kannassa, on siis aivan tajuton. Okei. Okay, ja niin kuin sit se tietysti niin kuin, taas sit veri alkaa kiertää niin kuin suun ja kasvojen lihaksissa, niin on ihan niin kuin käsittämätön. Toi olisi ollut hyvä ja muutenkin opettamista tulee puhuttua joku 3 tuntia putkeen, niin jep, auttaa. Jep. Joo, just tää. Joo, mutta tässä oli tosiaan IHMH-sportin tarjoama taukojumppa. Kiitos. Ja jos muutenkin kiinnostaa jonkinmoinen vaikka kesäkuntoon pääseminen tai ihan vaan haluat aloittaa jonkun uuden harrastuksen, urheiluharrastuksen, niin itsellesi jotain. Niin, valmentajaa siihen, niin nettisivut on tosiaan ihmhsport.net ja Instagramista löytyy @coachilari. Kyllä. Niin voi sieltä käydä kurkkimassa, että miltä vaikuttaa. Ja kiitos Ilarille näistä jumppaohjeista. Me tehdään vielä vähän someen lisää postauksia, niin kyllä. Sieltä voi sitten käydä pitämässä taukojumppaa, kun selaat samalla Instagramia. Kyllä. Kiitos, kun olit Kassakaffeilla meidän kanssa. Käy seuraamassa meitä somessa nimellä Kassakaffit. Niin jatketaan siellä neulojumeista lisää. Ensi viikkoon. Moi moi!